Joo, tässä taas. Suomessakin tehtiin juttua siitä, miten Yhdysvalloissa uutisankkureita niin kuin, no, annettiin potkuja. Tai no, en mä tiedä, oliko tässä ihan potkuja. Fox Newsien kanavalla Tucker Carlson, tällainen uutislukija ja kommentoija, joka oli hyvin suosittu, ainakin republikaanien ja oikeistosiipien puolella sinänsä. Vaikkakin tosin täytyy mainita, hän ei ymmärtääkseni tykännyt Trumpista ollenkaan sinänsä, ja näin päin pois. Ehkä tästäkin saa hienon salaliittoteorian. Ja sitten tässä oli taustalla, että jotain oikeudenkäyntejä siitä, kun Fox News ja äänestyslaitevalmistaja Domion niin kuin sopi tällaisia korvausjuttuja, kun Fox News oli esittänyt, että niissä oli vähän epäselvyyksiä äänestyksiä aikana. No, tiedä häntä. Tästä saa hienon salaliittoteorian. Ja vielä paremman saa, että esimerkiksi osakkeenomistaja, joka omisti enemmän näistä yrityksistä, oliko se BlackRock, sellainen mielenkiintoinen pankkisijoittaja ja muita vastaava, jolla on vähän juure, joita jotkut huhuu, että sekin on menossa konkurssiin ja kaatumassa. Siellä olisi maailman taloudelle karmeita. Mutta kumminkin, että tässä on vähän tietynlaista valtataistelua sinänsä. Eli otan tästä sinänsä. Ja samoin sitten CNN:llä oli, mutta John Lennonille annettu potku. Tosin täytyy sanoa, että tämä ei ollut sellainen suosikkijuontaja sinänsä. Hän oli enemmänkin, sen katsojaluvut oli ymmärtääkseni tipahtunut jonkin verran Don Lennonilla ja muita vastaavaa, ja se on, ei ollut vasemmistolla enää niin suosittu kai sinänsä. Eli jotkut sanoivat, että jos hieno salaliittoteoria, kun CNN kuuli, että Foxilla annettiin potku tälle Tucker Carlsonille, niin ne päätti hyödyntää tätä. Tässä on ehkä hienoa, että hyödynnetään tällaista mediatilanteesta, että heitetään pihalle niin kuin jotain mainittavia uutisia, uutisankkureita ja kommentoijia. Mutta kumminkin. Kumminkin tästä nyt saa hienoa salaliittoteoriaa ja muita vastaava. Tucker Carlson ymmärtääkseni saa vielä palkkaa ihan mukavasti, miljoonia kai sinänsä, mutta hän ei saa kommentoida tai kertoa uutisia sinänsä. Tietysti hän on hyvin suosittu niin kuin oikeistosiivissä ja Tucker Carlson on niin kuin konservatiivien niin kuin äänenä ollut. Ja mainittakoon, kun lasketaan äänien mukaan, niin se on suosituin, mitä tässä on. Eli onkaan tässä Fox Newsiltä niin kuin vähän tunarointia sinänsä, että annetaan suosituimmalle kanavalle ja kasvolle potkut sinänsä. Niin, no, en mä tiedä, en vaikuttaa sun katsojalukuihin. Mutta voisi oikeasti selvitä, jos se on, ihmiset on aina niin kuin tullut tiettyä aikaa katsomaan uutisia tiettyä aikaa, niin ne ehkä pystyy luomaan uuden. Tai sitten ei. Mutta kumminkin, tämä on tätä kulttuurisotaa ja viihderintamallakin tapahtuu hyvin paljon ja että katsotaan, miten tässä menee. Voihan tässä nyt niin kuin jotain mielenkiintoista lähteä tapahtumaan. Mielenkiintoista on sitten nähdä, että yrittääkö nämä ihmiset niin kuin vapaasti kanavia, että niin kuin someen tehdä omia kanavia ja muita vastaavaa, ja sitten ruveta siellä kommentoimaan sinänsä. Tietysti kai niiden täytyy ihan varautua, että on niin vahva tukija, joka pystyy suojautumaan oikeusjutulta, että se tarvii aikamoisen lakimiesarmeijan, joka suojaa, kun ne sanoo ja tekee kaikenlaista sinänsä. Mutta onpahan mielenkiintoinen tilanne tässä vaiheessa. Katsotaan, leviääkö Suomeenkin ja Eurooppakin sinänsä, jos uutistoimittajat tai juontajat vähän valehtelee tai tekee vääränlaisia arvioita. Tai voihan ne uskoa tätä totuutta. Vähän niin kuin, että eihän covid-virus levinnyt laboratoriosta tai mistään muusta sinänsä. Jos valitat, että se on lähtenyt laboratoriosta, se on salaliittoteoria ja sulle pitää antaa potkut. No, katsotaan miten käy. Onpahan tästä ainakin salaliittoteoriakoille paljon aineista. Tässä kaikki. Jatko.